Moi! Tänään pelataan siis Isaacia ja pelataan täällä tyypillä, jonka mä oon saanut vähän aikaa sitten, kun mä oon pelannut tätä Isaacia. Nytten pelataan siis. Heti Arrer-huone löytyi täältä seuraavasta huoneesta ja mulla ei ole mikkiä tällä hetkellä, niin en jaksa nytten käyttää tätä. Niin mä oon tehnyt 2 uutta videota taas ja videoita tulee paljon ehkä tänään päivänä. Niin saattaa tulla niitä videoita nyt. Ei oo mulla hirveästi, tai siis mulla ei oo kyllä tilaa joita yhtään, mutta tilatkaa mut. Koska mä haluan edes yhden tilaajan tai jotain. Mäkin haluaisin vähän tilaajoita mun kanavalle. Ei olis niin tyhjää siellä, että aina kun mä katso mun kanavaa, niin siellä ei oo yhtään tilaajaa. Niin. Mun yhdellä toisella kanavalla on 2 tilaajaa. En tiedä kettikään, mutta ihan sama. Käydäs tos ees. Ei kerännyt aukasta silmiä tuoksi. Viedään nuo 2 tuolta pitää. Ja tästä kuuluu, koska mä en jaksa kuvata silleen uudestaan. Tässä että tullaan varmaan lyhyt siihen tuohon bussiin asti, koska ei jaksa aina odottaa kun täällä video lataa. Tai tästä kuuluu tää, mä en viiti käydä noissa huoneissa, ei jaksa. Miksi toi tyyppi vois iskettä toista? Se olisi järkevää. Mennään bussille. The Duke of Lives. Joku semmonen. Varmaan näppänä äänet kuuluu täältä. Mä en käytän sitten, mä isken hiirellä, koska mä en viiti käyttää näppäimiä, koska mä menen ihan sekaisin. Hirveän pienet muutenkin. Koska tää on Windows 8, niin siksi. Kun tää spavnaa näitä kärpäsiä. Ärsyttävää. Tuo. Minä haluan tappaa sinut. Enkä noita kärpäsiä. Okei. Käytä aina heti. Huono. Me pelataan vielä vähän aikaa, vaikka nyt. Ei näitä. Ne on niin ärsyttäviä. Tuo sininen on pakko tuolta heti. Koska tuo sininen on tämmönen vaarallinen juuri tuon takia. Ahtaudu sinne väliin, minä tapaan sinut. Hän tulee joku trollipommi.
Tää video taisi olla nyt tällä kertaa tässä, kun mä haluaisin, en jaksa kovata enempää, kun mun täytyisi ottaa sitä YouTube, jos tää meni jos tää ei mennyt pilalle, niin mä otan tän YouTube, että tässä kuuluu mun ääni, mutta mä sanon teille moikka!